No niin, tässä näköjään lauantai ja lauantaissahan ja yleensä ottaen viikonlopussa on tässä näin niin se hyvä puoli, ettei tarvi niinku itse asiassa juuri paiskia töitä. Ellei sit joku pakota, mutta epä tässä aluksi täytyy ainakin hoitaa väsymisalta pois tuohon tapaa. No ja nyt Egelle on lauantai. Ninno kuoli perjantai ja lauantai vasta ne yö tossa äsken. Tai ilta. Otetaan tästä ja mitähän sitä tässä nyt keksis toi tosta pois. Käs postia. Eipä lauantaina tarvi juuri mitään erityistä tehdä. Ja niin nämä piti tässä. Noin, nyt ne on siinä kohdillaan. Yksi asia, mikä tuli mieleen, oli semmonen, että missä se oma moottorin veneen mahtaneet olla. Nyt en saa sitä kyllä äkkiseltään päähäni. Täytyy katella antoja. Jos nyt ei muuta löytynyt, niin löytyy ainakin toi hiase. Ainakin se on se hiilija, että tässä tuolle alavaihteistolle, niin sillä. Saankin oikeastaan tosiaan se on se idea, että jätetään tää tähän näin parkkiin. Nyt se ei pyöry tosta, miten sattuu. Sitten täältä. Siinä on edelleen toi yksi kirves. Ja siellä on kaljaa. Käs juomassa äkkiseltään kaljaa. Tosin nälkäkin alkaa jo kurnia. Noin. Täytyyhän sitä kaljaa aina silloin tällöin ryypätä. Näin. Jespe tuntuu tuo jossain jotain haukkua, niin sit taas en kyllä tiedä mitä se haluaa haukkua. Tai mitä se haukkuu. Noin, olisikohan siinä tarpeeksi tää pullolle ja sit vois jatkaa. Joo. Yhden hermosauhu vois vetää, mutta poltetaan nyt tässä ulkosalla, ettei savuttu tonne sisätiloihin. Näin. Kohta alkaa stressi olen sillä, että se ei vaiva, joten noin. Onneksi se on nyt mitään nurmikkopalovaroitusta täällä voimassa. Eikä metsäpanovaroitusta. Se on hyvä se. Tohtiskohan sitä vähän kastautua tässä tällain munasilteen mennä, kun on vähän ottanut. Kyllä kai sitä tässä kun hae liian syvälle tuonne menee, sitten voi hukkua. Näin. Alkaa se likaisuuskin siitä kyllä vähenee ihan ja tää on ihan tämmönen peruslauantai. Peruslauantai ja perussunnuntai. Ei tarvitse tehdä töitä tässä pelissä. Mikä on ihan hyvä. Muutenhan siinä ihan
Toi Allosaurus Vinsteessä on tullut liikaa. Osastaan samalla tonne järveen. Sehän on itse asiassa EKTK, kun kusaa se järveen tai maastoon. Eiköhän siinä ole tarpeeksi vähän tullut uitua jo. Sit vois tosta ostaa mitään. No nälkä tossa nyt on vielä vähän isolla. Mitäs tän on jäänyt? No tyhjiä kanistereita. Noin, kaljakopatkin vois tänne oikeastaan. Kaksi tahti bensaa. Mä en kyllä tiedä mitä se Jespe vaihtaisi, jos se edes haukkuu. Tälläkin tyhjiä kanistereita. Noin. Ja toi tosta, niin nälkäongelma on ratkaistu. Lähdetään tällä liikenteessä ja käydään katselemassa, että missähän se olisi se mahdollinen moottorivene, vai jääkö se tuonne Peräjärven taajamaan rannalle. No. Käs katselemassa vähän. Siellä taas pelaa kylänuoriso futista. Jaha, onkos Jokke täällä? Mihis Jokke on lähtenyt? Täs toi tosta pois, että se ei. Tänne pääse. Het. Kone, mitä ihmettä tää pöytä on tässä näin oukosti? Ei kun niin on, täällä oli ne kännipileet ja ne vähän tässä jokelle palvelus. Siirretään tää takaisin paikkaan. Täällä on känniläiset näköjään vähän hajoutellut paikkoja. Onkos TV kunnossa? Kyllä se näyttäis oleva. Toivottavasti se ei pamaha sitten, kun... No, ups. Vahinkoja sattuu. Toivottavasti se ei pamaha sitten, kun Jokki alkaa kattoon telkkua. Noniin, ei hemmettä. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Siinä meni telkkari. Ihmeen kestävää laatua tää telkkari näyttäis oleva. Ei pamahtanut kun putos tohon maahan. Kai se oli näitä aikalaiset telkkarit semmosia. Ei oo sentään vielä suljettu siltä veren tuloa. Niin no totta kai Jokke pystyy laskuistaan huolehtiin kun sillähän se lottovoitto, missä saa siitä sit tarvittaessa rahaa sitä piilosalkustaa. Panno vähän toi pois, noin. Se ei oo
tuossa rannassa tosiaan se moottorivene, se voi olla tuossa viereisessä. Sen takia jouduin palaan tänne takaisin. Noi, tavarat kai luisut tuosta. Sitten tämä takas. Katellaan nyt lisää. No nyt siellä se näyttää se vene oleva. Pitäis varmaan jättää hiase tähän parkkiin johki. Op, ei yhtään pidemmälle. Onni. Kamera sinne pihalle. Taas vähän tarvikkeita mukaan, kun niitä voi tarvita vaikka. Tästä kaikki kaljat ja niin paljon palopoikia kuin vaan mahdollista. Siinä on näköjään 6 palopoikaa, joo. Mä aina sit unohan, että toi Y on ton noin to selkäreppumoliin toi piinikausnäppä, jolla se puottaa noi. Lähetä sitten. Tästä. Peruutukselle, niin se ei jumita sit tohon rantaa. Tollekin on selityksensä, että missä veneen on tarja. Vähän töytäs. Mut se on siinä. Nyt saa hylkätä sitten kotitalolle, että vois toki näitä ilotulitteita vähän paukutella. Tuli mieleen yksi juttu, mikä näitä vois laittaa näitä sinne yhteen hylättyyn maatilaan ja siellä sitten. Sytytetään nyt ekaan nämä. Sehän oli oikein jymypaukku. Tää on sitä peruslauantaita. Nyt kauemmas, ettei tulla sokeeks.
Joo, mitähän seuraavana? Tietysti yksi, mitä vois... Täytyy vähän miettiä. Toi olis kuitenkin, missä toi ilotulitushomma. No niin, täällä nyt sit katsotaan, että... Tää pirtti lienee semmonen sopivi. Sitten kokeilla. Laitetaan se nyt pystyy. Ei hitto, onko ne ampiaiset edelleen täällä? Mä luulin jo tappaneeni ne, mutta... En tainnut tehäkään sitä. Kokeillaan sitä ennenpänä. Tuolla noin. Pistää oikein kunno sähinä tänne. Flookataan niitä nyt tonne niin paljon kuin vaan menee. Ei tietenkään kaikki sinne voi mennä, mutta suurin osa menee. Akaskohan siinä ole jo aikamoinen jööti. Sitten tämä heivataan tonne. Tänne kattelee. Oho, siellä alkaa tapaa. Oli oikein kunnon jymylaukaus. Vois nää tämmösiä... Joha oli. Kaivettu. Tehnyt sen tän sokeeksi. Tuli oikein ketjureaktio sitä paitsi. No siellähän sattui ja tapahtui. Tuli oikein jymypaukku se. Kaljapullokin lensi tohon pihalle kevyesti. Siinä on taas siellä rakettien hylsiä, lojuu pitkin poikia. Tällä nyt erityisemmin. Etetynnyri on siinä. Noin. Semmosta, mut siinä oli tää peruslauantai sitten.